Meillä on taas yksi muurahaisvideo näin maaliskuun. Muista mikä päivä oli, mutta 28. varmaan. Mulla on tällainen yksi pesä täällä. Täällä on yksi muurahainen jossain. Jossain täällä tällainen pesä. Hyvä ant. Se ei tykkää musta. Jep. Mä oon löytänyt jo tänään pari kekoa jo, mutta no näytän teillekin, kun mä haluan, niin voi kestää vähän aikaa, että mä pääsen sinne paikkaan, niin mä teen pienen aikaskipi. Täällä me ollaan. Se on tuokana. Juu, mä katoin tän nopeen, niin tää on ihan hemmetin iso keto. Siis niinku no joke. Nää kaikki on muurahaisia. Siis kekomuurahaispesä ihan helvetin iso. Kuten näette, paikka on täynnä näitä ystävämme. Mä osaan puhua suomea taas vaihtunut, mutta juu. Tuo takanakin, niin takana on vielä yksi pesä. Tuo on vähän kauempana. Jossain tuolla. Joo. Juu. Voi vielä näyttää teille sen, niin sit tää video on varmaan siinä. Mä en oikein löytänyt tätä pesiä mikä on kovin onnella, mutta 2 tässä jättipesä. Siinä on pikku hetki. Siinä näkyy vähän kekomuurahaisia. Kyllä. Se nyt paljon tee. Pikku hetki. Let's do this. Ne ei käy päälle mitenkään. Ne ei edes tuu. Voi paska. Mitäs tosta? Ei tunnu missään. Ja yksi. Voin tähän myöhemmin jonkun video, missä mä laitan toiseen pesään sen käden, mutta te voitte pyytää kommenteissa sitten sitä menemään nyt jaksa. Mutta kuitenkin tässä nyt oli tällainen lyhyt muurahaisvideo. Nähdään teidät sitten seuraavassa videossa. Heippa!